vittu, että vituttaa tää työ. Työläinen! Tässä on sinun mitat. No nyt ei vituta enää yhtään. Kiitoksia hyvänä. Nyt seuraa illan ohjelmassa niin sanottu seesteinen jakso, jota Markku Toikka luonnehti niin, että nyt on oikein heti käydä kuselle ja tiskille. Te ette varmaan tiedä kaikki sitä, että Tapio Liinoja on myös kirjailija. Se on myös sillä saralla. Hän on kovasti tehnyt hienoa tuomia. Viimeksi on julkaistu lasten runokirja. Minä olen kirjoittanut nettiin kyllä. Matti on kirjoittanut nettiin sitä somehöllösää. Niin. Mutta Jussi Halla-aho skriptavasta. Matti on perustamassa puolueita. Joo, mä oon aika suosittu siellä. Vai mitä Tapsa? Olet ilman muuta. Joo. Onko sulla 12 seuraajia kuitenkin? Tapio on lisäksi 11. Tapio nikkaa hirveästi, kun mä hänen koiravideoita. Mulla on 1500 seuraajia. Osa on singaleissa. Niin. Tämä oli huono vitsi. Mutta Tapio, joka saanko jatkaa? Ja kaikki mukaan meni. Ethän lyö, jos jatkaa. Niin. Joskus on käynyt niinkin. Tänään, mutta vähän Tapio on kirjoittanut tosiaan lasten runokirjan, on vähän ottanut mallia Kirsi Tuulakselta ja esittää nyt runon nimeltä Petsletti ja Pamfletti. Esittää nyt runon Petsletti ja Pamfletti. Loinijoen pinta kimmetsi. Oli tullut syksy. Kullerva Manner kätteli Jorma Elovaaraa. Vetivät jointit rannassa. Manner kysyi, Pehletti vai Pamfletti? Kiitos. Se oli hyvä. Tuo minä luen lapsenlapsille niin heti huomioon. Se ei ole vielä painettu, mutta... Eikä tulla koskaan painamaan. Mä odotin vähän leikittelyä Pehletti ja Pamfletti sanoilla, mutta tuli ihan se tää. Nyt haluamme kunnioittaa 60-vuotista urheiluruutua. Televisiosta tulee nykyisin hyvin paljon urheilua. Uutisia tulee myös usein, mutta niissäkin on urheilua. Katselen urheilua. Kuulen urheilua, suhteet naisilla herättävät huomiota. Doping nostajat saavat pelätä. Doping kokeita. Katselen urheilua. Uusia urheilulajeja tulee jatkuvasti vaan lisää. Olympialaisissa on aina uusia näytöslajeja. Katselen urheilua.
Kiitos paljon. Kiitos Markku. Someron Sami Jalolla seisova jättiläinen. Kiitos Katsi, tuli kauniisti sanottu. Seuraavaksi. Saksassa olette sanoneet, että Sami Jalolla seisova jättiläinen nyt 40 vuotta. Sano mulle kerrankin, mitä helvettiä se tarkoittaa? Ei mitään. Mikko, minä tiedän mitä se tarkoittaa. No mitä? Se tarkoittaa jättiläistä, joka vajoaa sinne saveen eikä pysy pystyssä. Joo, se tarkoittaa sitä. Tuo oli hyvin todettu, mutta jos me oikeasti vähän historialehtiä selailemme, niin kyseessä on tietysti niiden Neuvostoliitto, jota propaganda nimitti Savin jaloilla seisovaksi. On hivenen inhottavaa istua tähdä tässä kahden vanhan stalinistin välissä. Mitä mikä Neuvostoliitossa mukaan oli? Vanhan hyvän aikaan oli kaikki sitä, paremmin. Että hyökännyt. Autot tehtiin pahvista. Ei hyökännyt Ukrainaa, vaan tappoi sen nälkään. Se kun me aloitimme, Ronald Reagan oli presidentti Jenkeissä, ja Andropov, tuo KGB:n vanha mahtimies, oli Neuvostoliiton pomo. Nyt siellä on taas joku natsi KGB-läinen. Aivan. Mitä mieltä olette muuten Baltic Connectorista? Onko vastuussa mahdollisesti Itävalta vai Islanti? Ei kiinnosta hyvää vittua, voitaisko mennä eteenpäin? Minä voin tunnustaa. Ruotsin laivalta heitettiin ulos ja mä uppusin pohjaan, mutta naarattiin sieltä ja mä tartuin jotenkin. Joo. Otamme seuraavan kappaleen, mutta emme ota vastuuta tuosta. Hei, nyt Tapio. Te tiedätte Tapio, joka on meistä kaikista taiteellisin. Ja seuraava kappale on taidetta isolla teellä. Ja nyt se tulee.